arvostelu. Well, hi. Long time no ocean. Well, actually, it's just a lake. Mutta asiaan. Pitkästä aikaa meillä on teille arvostelu tällä kertaa. Tatsa, kaakaojuoma. Aloitetaan korkkaamalla pullo, kuten aina. Mä you can't taste growing battle, do you? Huh? Joo. Näin. Parista maistelusta voin sanoa, että erittäin semmoista niinku paksua. Tosi paksua ja aika makeaa. Hey Nick, I just supposed to shake it before you drink it? Niin varmaan olisi pitänyt muuten. Muistakaa ravistaa sitten. Bad asshole. Muistakaa ravistaa sitten, kun juotte itse tuota. Se on hyvä. Niin, arvosana on 5/5. Se on erittäin hyvä. Se on ehkä liian makeeta, että jos olet erittäin niinku sokeristatut hyperaktiiviset, niin en suosittele sitten, mutta muuten 5/5. Nix or gout. Nix! Ah!